Oikein hyvää päivää kaikille, tai siis oikeastaan ihan hyvää päivää kaikille. Se on Sakkipelistä taas ja tervetuloa tänne Random Pelisarjan pariin. Tällä kertaa pelataan The Binding of Isaac Rebirthia. Eli tosiaan, tää on aika tunnettu peli. Kai, on tää aika tunnettu joo. Koska mä tiesin tästä pelistä silloin, kun mä olin tosi pieni, mä tiesin tästä pelistä jo silloin. Eli tosiaan, tää on tämmönen niinku, mä en tiedä mikä tää on kiinnirä tämän pelin on. Mut tämmönen niinku putkitunneli juoksupeli, missä mennään niinku eteenpäin, tämmösiä niinku kammioita mennään läpi ja hoidetaan sitten bossin lopuksi. Että tää on sen tyyppinen peli. Te näette kohta minkälainen tää sitten vielä tiiä. Mä oon pelannut tätä peliä joskus 10 kuukautta sitten, sen jälkeen mä en koskaan tähän peliin ollenkaan. Ja pääsin tämän pelin niinku kerran läpi, että se pitäisi päästä niinku useamman kerran pelin läpi, että tulee jotain muuta. Mä en tiedä tästä pelistä paljon mitään, mä en ole mikään tämän pelin veteraani ja mä en tiedä oikeastaan tarinasta mitään tai mitään, mutta... Ehkä me mennään file kakkoseen, ehkä me mennään kuuden uuteen failiin. New Rama. Joo, ja sitten täällä on eri hahmoja, tää on varmaan Isaac tästä. Pelin päähahmo. Pakko kyllä sanoa, että on ihan saakeli hyvä tää pelin tunnusmusiikki. Eli mulla pitäisi olla facecamin noitten niinku tavaroiden alla, joo. Mun pitää laittaa vähän tämmöntä se akkuportti paikkaa mun facecamin, mut mä en todellakaan halua... Ai, näköjään tää on muuten kartta tuolla oikeassa kulmassa, niin hyvä, että en laittanut sinne. Mut joo, ihan simppeli, eli nuolista mä ammun jonnekin tiettyyn suuntaan, joo. Eli mä ammun kyyneliä eteenpäin. Ja se me mennään varmaan eteenpäin. Ja läpäistään näitä kammioita. Mä en siis oikeesti yhtään muista, miten tämä peli toimii. Eli jos mä heitän pommin tohon, niin saaks me jotain näistä? En näköjään saa. Liekit voi sammuttaa kyynelillä näköjään. Joo joo. Tää on vähän tämmönen creepy-peli, tässä lentää virtoja ja kaikki. Aha, joku minibossi saman tien. Oppa, mikä toi on? Mä en todellakaan tiedä, että vihollisen tässä pelissä. Tää on ihme pommeja. Toi on joku Isaacin kopio. What the hell? No ainakin se kuolee. Aha, mä tiputin vahingossa pommeja. Voidaan vahingossa eetä. Noniin, se droppaa meille jotain. Mikä The Tower Destruction? Tässä on jotain ihme appili, jota mä en tiedä, mitä nää tekee. Okei. Okay. Sieltä tulee massia. Mä en muista yhtään mitä massia tiikki, kai tässä on joku pieni shoppi tai jotain. Ja toi on kai sydän, mutta meillä on täydet HP, tota me voidaan ottaa sitä. Lähdetään vaan tutkiin kaikki mahdolliset paikat, mitä voidaan tutkia ennen kuin mennään bossihuoneeseen. Siitä. Oi oi, mitä? Noi ais, aha! En mä halua kuolla heti. Okei, okay, joku tästä liekestä näköjään ampuu virtamaalta tai jotain. Väistellään niitä. Mä mistä ampuu tuolla niinku johonkin tiettyihin kulmiin ollenkaan. Okei. Okay. Mä en tässä saaks mä mitään, jos mä sammutan nää liekit. Ai saa! Okei, okay, mä menetin jo yhden sydämme. Siellä aikaisemmassa paikassa olisi... Okei, mun on pakko hakea se yksi sydän sieltä. Jos se siis ei ole dispannut, no mä en tiedä yhtään. Joo, me saatiin se sydän täältä. Se oli kai puolikas sydän. Joo. Ei mennä mitään kovin hyvin tämä huone, mikä täällä on, mutta mennään eteenpäin. Eli näissä kivissä pitäisi näkyä jotain halkea myös, niihin haluaa ottaa pommeja. Mulla ei kyllä edes oo pommeja tällä hetkellä. Mitä te ootte, hämähäkkejä? Hämähäkkejä, jotka ampuu verta. Hui saakeli. Apua! Maistakaa mun kyyneliä, eikä ookin semmosia suolaisia kyyneleitä. Okei, tässä olisi jotain ruukkuja, tai vois mun rikkoa, se olisi pommeja. Tonne tapetaan avainta, okei. Ei meillä on yksi suunta minne mennä, jos me halutaan mennä vielä bossia vastaan, eli mennään tänne päin. Apua. Täällä on jotain ihme feikki Isaacia. Miten täällä on niin paljon feikki minuja? Siitä. Tää on todella verinen peli kyllä, kieltämättä. Siinä lisää meille pommeja. Onko täällä mitään kohtaa, mihin tässä pommeja? Mä oikein tunnistan niitä. Niissä kai on semmonen niinku ristimerkki. X. Okei. Okay. Oh! Mä en oo mikään iso HP, niin mua pelottaa olla täällä. Okei, okay, eikö toi on bossihuone? Mikä toi sitten toi niinku kruunuhuone tai toi oli? Mä en tiedä, voidaan käydä siellä vaikka nyt. Mä en tiedä yhtään mikä huone. Mä luulen, että se on bossihuone, mutta se on varmasti joku luuttihuone tai joku semmonen. What is in here? Mikä tämä on? Damage reduction. Oi saakeli, mitä? Aina liekit ampuu mua. Täälläkään ei enää semmosia kiviä, missä on selkeästi jotain rastinmerkkiä. Joten mennään varmaan nyt bossihuoneeseen. Okei, okay, Isaac vastaa The Duke of... Mikä? Mikä Duke? Mä kerron nyt lukee. Se on jotain kärpäsiä. Hyvin verinen huone kyllä kieltämättä. Täällä on ihan niinku huone täynnä virta. Okei. Okay. No mutta ainakin tähän mennessä täällä on ihan sairaan helppo. He noin tuu mun lähelle noin kärpäset. Niitä on kyllä ihan kiva määrä, jos ne tulee mun lähelle, niin mä saan sen mahdollisesti turpaa, mutta... Joo. Mä veikkaan, että pommeja kertaa käyttää bossia vastaan. Mä veikkaan, että kun pommeja kertaa säästää vaan luuttimista varten tai jotain. Oi, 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 oi. Se on ihan lovi. Näin. Käydäpä se dispannotkaan, please. Näin ei dispannaa ollenkaan. Tää on tämmönen vaikka kuinka paljon sydämiä tää bossi, mutta en mä tarve mitään näistä. Mikä on tämä? Speed plus shot speed up, eli me ammutaan nopeammin. Näköjää. Ja nää myös liikkuu pidemmälle kai näkyyneleet. Nice. Seuraavaan kammioon. Nyt teillä on varmaan tää pelin niinku idea. Vähän niinku selvinä. What? Mitä tapahtuu? Me nukutaan ja nähdään painajaisia läskistä jalasta. Mä en oo koskaan elämässäni voinut näin huonosti. Okei. Okay. Basement 2.
Nyt ei varmaan tiedä, mikä tämän pelin vähän niinku idea on. Pystyis tonne mennä? Tuolla on lasisiruja, niin mä en tiedä, kun uskallas mä mennä tonne. Mä otan demokin, jos mä meen sinne. Ehkä mä en meen sinne sitten. Onks tää semmonen liekki, mikä ampuu mua? Joo. No muuten ei kai ammu. Mä haluan sammuttaa nää kaikki. Ainoasta saa jotain! No siin mä sammutan kaikki nää liekit. En mä tiedä, että tässä voisi olla jotain massia tai jotain. Nice. Kauppakin pitää sitten jostain löytää. Muistaakseni tässä pitäisi olla kauppa. Mä en ihan täysin varmaan siitä, mutta johonkin näitä kolikkoa kyllä tarvittiin. Että... Mä en varmaan tässä jotain joku kauppa sitten. Tää ei oo kivan näköinen huone. Ei sitten yhtään. No mennään alaspäin sitten. Siellä on avainhuone. Meillä ei oo avainta. Jota tai ihme läskipontsoja. Apua. Onks sitä toi paskaa? Niitä hymyileviä paskoja. Ei herra jumala. Ihme peli. Ja se kun tää peli on tehnyt, se on kyllä vähän likainen mieli ollut varmaan. Nice. Mä sanoin nice, mutta se ei ollut ihan nice kuitenkaan, niin mä sanoin nice. Sä mä tuohon tämmönen ruu, kokeillaan. Heitä yksi pommi tohon. Ei tullut yhtään mitään. Voi vintikoira. Meillä on jo avainta, me ei päästä tonne huoneeseen, mikä tuolla on. Ja mennään varmaan tänne. Mikähän toi punainen huone olisi ollut sitten, mihin me ei voitu mennä? Tai oltais varmaan voitu mennä, mutta oltais tullut demakee siitä. Hemmetin ämääkki, sun on vaikea osua. Oi so! No siinä on meille hiile. Ehkä me käydään kattoo, mitä täällä on. Mä otan varmaan jonkin verran demakee, jos mä meen tänne. Puola sydäntä. Okei. Okay. Me saatiin joku ihme juttu. Mitä nää on? Mitä nää tekee? Tää on kysymysmerkki tuotteita. En mä tiedä, mitä nää on. Destruction brings creation. What? Mä en ymmärrä yhtään, mitä täällä on kyse. Mitä nää on? What? Eli tää on mulle mysteerituote, mä voin ottaa myös tää mun vanhan tuotteen. No, pidetään tää mysteerituote meillä. Mä tarvitsin lisää hiiliä jostain. No mä siis sydämiä lisää. Semmosia niinku, tässä kai pystyy kollektaa enemmän kuin 3 sydäntä. Se on iso paskala ja... Nice. Mene rikki. Näin. Ja sit siitä pommeja. Mä tarvin kyllä nyt niitä lisää sydämiä jostain. Oho, nyt on iso huone. Ui saakeli. Ollaan varovaisia, meillä ei ihan hirveästi sydämiä ole tässä pelissä. Mulla on 2 nää hirviä. Voi mitä nää tekee, mä en tiedä. Okei, se kuoli. Ui. Vaikee osua, kun mun kyyneleet on epätarkkoja. Asiakin pitää itkeä enemmän. Ai saakeli. Aha, tää maski suojas mua tai jotain. Ui. Okei, miten me hoidetaan nää nytte? Mikä toi musta hirviä? Ja nyt. Turpa kiinni. Opua! Se varmaan tekee ihan kivästi demake, jos se osuu. Noin me saadaan se tällä metodilla saadaan. Näin, se kuoli. Sanan pommi. Oi, älkää osuko tänne. Tää on vaikee huone. Okei, mennään vaan eteenpäin. Mut meidän pitää tappaa kaikki näin, kun me voidaan mennä eteenpäin. Oi. Hetkinen. Mulla on sen verran paljon pommi, jos mä otan tuohon pommin. Joo. Toi oli ehkä vähän ehkä verratti. Mä en tiedä, oliks toi verratti. Heitään tohonkin yksi pommi. Jai! Mä haluun vaan nopeuttaa tää, mitä tässä niinku tapahtuu. Seurataan tää ihan normaalisti. Hyvä vaan Isaac, ammu niitä kyyneliäs. Isaac, eli ei osunut muuhu. Nice! Avain tuli sieltä. Pystäis mä vaan avaan karttaa jostain? Mä en muista... Okei, okay, M-stä ei ainakaan pysty. Mä ajattelin, että M olisi niinku map. Muistaakseni täällä oli joku lukittu ovi jossain? Aa, tässä olisi. Mutta eikö se kauempanakin ollut joku lukittu ovi? Oliko se täällä? Tarvitsetko tähän toisen avaimen? Eiku tänne pääsi! Okei. Okay. Massia. The Crow Inside. Meillä on kunnon vihreä kaapu ja maskemit. Isaac muuttuu ihan hirviöksi tässä pelissä. Okei. Tää on joku... Ei! Hyi. Liikutaan paljon. Aa, noi kokoontuu ja menee ympyrää tollain. Okei. Ei nakkaan vaikeeta. Nehän on ihan sikahan helppoja. Uusi avain meille. Sijas bossihuone. Mä nyt todellakin haluaisin jotain hiiliä. Meillä on avain, ja mennään tänne ylös. Koska täälläkin oli yksi avainhuone. Mä tarviin HP:ta. Come on, peli. Sieltä. Okei, kauppa. Meillä on vaan 10 kolikot. Me ei saa ottaa yhtä itemiä. Taas pommi. Meille. Okei, mä laitoin tohon yhden kolikon. Mitä se tekee? Mitä toi tekee? Donation. Se on lahjoitus. Aha, selvä. Onko täälläkään mitään sellaista kiveä, mitä voisi niinku rajoittaa pommilla? Ei näyttäisi oleva. Kai mä sen vaan mennään eteenpäin. Jos mä heitän tohon yhden pommin vielä varmuuden vuoksi. No ei tullut siitä mitään. Okei, mä saatan olla kusessa. Monster! Hei, mä muistan tän bossin! Tää on helppo bossi. Mä ehkä muistan tän bossin. Toi kai liukuu jotenkin välillä. Eiku ei se liukunu. Mä muistan tän bossin menaa. Tää on jäänyt mulle ehkä parhaiten meidän kaikista tämän pelin bosseista. Joo, tää on aika helppo. Kivan näköinen kyllä tommonen limaklyönti tai tommonen slime. Hymyilevä. Slime.
Okei, se tulee tuolta. Hui, pystytään vaan kaukana, niin kaikki on hyvin. Joku mulle sanoo, että tää on stilipeli heillä voi bossia. Kyllä tää nyt aika helppo on. Ui, sakeli on lähellä mua. Nolla damage, näin. HP:tä sinulta. Mikä? Monster Tooth. Okei. Monster on hammas. Äidin alushousut, what? Se sinäs meidän rangee. Mitä hemmettiä? No, mennään eteenpäin. Basement kolmoseen. Noin lähellä mulla on finaalibossia, mikä tässä on. Tyypit paskoo meitä päätä. Tää on ihan saakeli härski peli kyllä kieltämättä. Mä niinku ymmärrän kuka tän peli on tiin. Caves 1. Okei, ensimmäinen cavesi. No, eiköhän mennä. Mä tarvin lisää sydämiä. Huu, sokeli mikä sä oot. Eli meidän range lisääntynyttä. Nähtävästi. Täällä on joku asepaikka. Mitäs täällä on? Vaatiks ne avainta? Ne vaatii avaime. Okei. Hyvä tietää. Täällä olisi jotain, jos mä menisin sinne. Ehkä mä en vielä mene sinne. Mitäs tää? Mikä sinä oot? En oo ennen kyllä sinua nähnyt. What are you? Se on joku verinen putki tai joku. Okei. Ihmeen vihollinen. Mennä sitä tänne suuntaan vaikka. Mitä te ootte? En mä tiedä, että se pitäisi siihen saakeli ootoja hirviöt. Älkää osuko muu. Älkää osuko. Yritetään pitää etäisyys. Aha! Tuo on kaksivaiheinen hirviö. Uusi pommi sieltä. Ei oo avaimia meillä. Apua, ne apukärpä sieltä tyyppi. Mulla ei paljon sydämiä, mutta yllättävän hyvin mä selviydyn tässä. Mä en tiedä, miten tätä sydämiä niin pitäisi saada. Onks mulla vaan huono säkää ollut vai eikö sitä mukaan vielä voisi saada niitä sydämiä lisää? Siitä. Nice. Ei tätäkään oo yhtään mitään. Jos mä etän yhden pommin tähän. Jos mä saisin jotain. Voi olla virhe. What are you? Otaks sä edes damagee? Onks toi on kuolematon hirvi? Okei, se vaan imee mua sen luokse. Opua pitää pysyä liikkeessä koko ajan. Mikäs tää sieni on? Okei, se on vaan sieni. Okei. Tuolla olisi jotain. Mä en ymmärrä yhtään, mitä tänne pitäisi päästä. Ehkä siihen tarvii jonkun apilta, jota meillä ei vielä oo. Voipi olla. Okei, nyt tulee paljon näitä ampia. Sieltä on näitä ötököitä. Verikärpäsiä, sanotaanko vaikka sillä. Sä oot iän, te vois rajoittaa se. Näin. Miten meitä saada toi tuolta? Mä en niinku ymmärrä, miten tää peli haluaa, että mä hoidan näitä asioita. No, se raha se jää sinne. Tää on paljon pidempi tää cave ykkönen! Mikä olet sinä? Herra jumala on nopeita veijareita. Pysytään vaan vähän kaukana tällä ja ammuta, joo. No mä tiedän mitäs tappaa, jos ne monistautuu. Myös tapoin ne kaikki. Aha, pitää olla tarpeeksi nopea joo. Joo, en kerkeä tapaa tota, tän kerkeä. Joo, now I understand. Näin. Sinne tulee yksi kolikko. Ja täällä on se bossihuone, sinne mä aion vielä kyllä mennä. Täällä on lisää tätä verityyppejä. Okei, ei mennä bossihuoneeseen vielä. Meillä on vaikka kuinka paljon erilaisia huoneita, missä me ei olla käyty vielä. Mutta kun mä en oikein saa avaimia mistä, se on vähän ikävä. Eikä täällä on niitä kiviä, mitä pystyisi pommittaakaan, niitä ei oo missään. Ui, varotaan piikkejä. Näin. Mulla ei avainta tonne. Siis ei mulla loppujen lopuksi ole paljon paikkoja, kun mä en vaan sakeli löydä mitään niinku. Siis en mä pääse minnekään. On mulla vielä niinku tää paikka, minne mä ajattelin nyt mennä, kun mulla on osa sydän vieressä. Okei. Okay. Täällä on kivisiä sydämiä. Oh, onks nää niinku lisäsydämiä? Vai onks nää semmosia väliaikaisia sydämiä? Mulla on muuten mun ympärillä taas sakeli kärpäsiä yhtäkkiä. Okei. Okay. On näkään ystävällisiä. Let's go. Mikä on meidän seuraava bossi? Jos nähdään tuota kahvia ennen. Kurdy! Joku maksa suolisto hirviö. What? Okei, hyvin. Hyvin. Onks jotain pommeja vai mitä se? Aha, siellä meni meidän yksi ekstra sydän. Onneksi toi on jo iso kohde jos jotain, mutta mä en nyt tiedä mikä, mitä apilytyjä mä otan ja niinku, ei saakeli. Okei, mikä toi alhaalla oleva apilyty on? Ammutaan vaan. Miten toi tähän väistää? Miten mä edes väistään tota tällä hetkellä? Siis ihan ihme tyyppi. Siellä näkyy jotain kakaroitakin sisällä. Mä en ymmärrä, mitä mä tällä hetkellä väistän. On ennen välistä enää. Häh? Miten tätä pitää väistää? Pitäis mun pysyä liikkeessä vai mitä mun pitää tehdä? Jaa, me pitää olla liikkeessä koko ajan. Oi, taas se alkaa ampua. Eli pysytään liikkeessä. Silloin kun se ampuu, pitää pysyä liikkeessä. Joo. Mitä nää on? Saaks noi kasvaa ollenkaan vai mitä noin jo? Se on aivan lovi. Ammutaan. Tää on selkeästi vaikeampi bossi. Noni, nyt se kuoli. Mutta täällä on vielä jotain tyyppejä mun ympärillä. Noin sydämet mä tarvin noin niin nopeasti. Kärpäsiäkin täällä, näin.
Huhhuh, mikä tää on? No tää kysymys vaikka tuotteita, mä en tiedä mitä nää on. Aha, onnea lisää. Ja avaimia. Voinko mä mennä takaisinpäin? Mä en muuten tiedä yhtään, voinko mä mennä takaisinpäin. Voin! Ja että bossi kai uudestaan olo. Ei. Okei, no mennään takaisinpäin. Täällä on se yksi kultainen opi, mä haluan käydä siellä. Täällä mä haluan käydä. Let's go. Lisää projectile protection, eli ne antaa mulle suojausta, okei. Selvä. Onks täällä mitään muuta? Ilmeisesti ei. No. Ehkä me sitten mennään takaisin, tai sinne eteenpäin. Let's go, eli cave 2 luultavasti. Kerkähän mä juoda kahvia. Oh my god, painainen. Vessapaperi on loppunut. Huhhuh. Caves 2. Eli vaatiks tää 2 avainta? Tää ovi. Näköjään joo. Se on pakko jotain hyvää, jos me päästään sinne. Mulla pitäisi olla nyt onnea enemmän. Tää ainakin tää pelissä on, että mulla on lakkia enemmän. Mikä tää on? Mistä on vihreä? Ai, mitä? Ai, toi veri tekee damage, mitä se on maassa. Mä en tiedä. Sijaisuusavain. Miten nää saa noin avaimet? Miten mä pääsen noiden rotkojen ylitteen? Mä tarvin tuon avaimen, mutta mä en tiedä, miten mä pääsen sen luokse. I don't think you have the facilities for that, big man. Ei päästä tonne huoneeseen vielä. Okei, mikä tää on? Hyi, mikä huone? Ihan sairaan nopea vastustaja. Ai saakeli, nyt saattaa olla meidän kuoleva huone. Ei oo, ei tosiaan oo. Helppoa kuin heinän paskominen. Näin. Mikäs tää on? May you never miss your goal. Onks tää kuin homingi vai mitä nää niinku loitsut on, mitä me saadaan? Oli vörtti hei ottaa damagea ja saada toi sydän. Saatiin vähän lisää HPta kuitenkin. Aha, teitä taas. En tykkää teistä, en tosiaankaan. Ei tää yks ei meillä ei pommeja. Nää ois niin helppo ottaa pommeilla. Siitä ja siitä. Näin. What does this chest have? Mikä tämä on? It calls out to its brothers. Okei, okay, mä saatiin joku ihme juttu, mut... Iinä kerro mulle mitä nää niinku on. Miks toi ei avautunut toi huone? Ja miksi sä oot alhaalla? Eiku se on meidän niinku inimissä tällä. Okei. Okay. Selvä. Mulla meni napitkin sekasin näköjään. Mitä te niinku teette? Onks sä näet jotain kärpäsiä mun kimppu? Verikärpäsiä. Okei, okay, siinä ois... tommonen kultainen huone. Miksi tää on niinku... Mikä tää huoneen pointti on? Mä sanon ihan helposti. Uus pilleri. Mä en tiedä mitä nää tekee. Mulla ei mitään hajoa mitä mä hyödyn noista. Aha, tää on paljon paskaa. Paljon paskaa tässä huoneessa. Tapetaan tää itse paska lordi, niin... Eiköhän? Joo. Nyt nää pikku paskat enää täällä. Kiva kun nää huutaa, jee. Elämä on niin kiva, kun voi olla vaan paskapökälle. Seuraava huone. Onko bossihuonekin kohta varmaan? Nää huone kyllä pitenee kai koko ajan, ainakin siltä se tuntuu. Täällä on paljon piikkejä, en tykkää. En tykkää näin paljon piikeistä. Okei, nää on useampi johdosta, mä en niinku vielä. Nää vaan liikkuu. Oh, ne räjähtää tolleen verisesti. Okei, pitää olla siksi kaukana niistä. Sano kun ne räjähtää. Okei, varotaan piikkejä. Ja sit siellä on vielä yksi jäljellä. One more! Näin, ei osannut meihin, loistava. Mikä on tämä? Se on sieni. Te voi päästä minnekään eri huoneesi. Mitä te ootte? What? Okei. Ne ampuu jotain verta. Voiko ne tappaa mitenkään? Pitäis mennä vaan eteenpäin. Mä pääsen eteenpäin. Pois. Mä ollaan jumissa tässä huoneessa. En mä tiedä, mitä mun pitää tehdä täällä. En mä tehnyt noihin damageja äsken ollenkaan. Enhä. Mulla on 2 sydäntä. Nyt mä en haluaisi pelata tätä. Noin, kaikki kuoli. Mä oon hiiliä! Tää on ihan käsittämätön huone oikeesti. Siis onko mulla mitään... Mä en tiedä, onko tässä joku mappinappi jossain tässä pelissä. Onko mulla jotain paikkaa, missä mä en oo käynyt ja mihin mä voisin mennä? Täällä onkin saadaan täydet HP:t meille. Tuosta on mun kortti. Ei täällä kyllä oo mitään paikkaa, minne me päästäis, kun me tarvittais avaimia niin monen paikka. No, ehkä me mennään sitten eteenpäin. Saakeli, se vei yhden kokonaisen sydämeen toi piikki. Voi hemmetti! Aha! Mä en päästä uudestaan, eikö tää on uusi huone? Aha, noitten pää on vähän outo. Your head is little bit weird, but okay. Kiitos. Rahaa. Ei jummi jammi, tää ei vaikuta hyvältä, kun mä en tiedä mitä nää viholliset on. Mä en tiedä mitä nää on! Ui.
No ne on aika helppo tappaa, näillä on minä huono range. Näin, oh boy, okei, niin me päästään sinne isoon huoneeseen, me odotetaan, että se on näihin piikkeihin. Nämä piikit on ihan pirullisia, mitä tässä matkan varrella tulee. Noniin, kahoin avaimen huoneeseen päästäis nyt. Jos porasta olla jotain hyvää, hiileä ja kaikkea mahdollista. Mut se on aika kaukana, se on jossain täällä, eikö ollutkin. Toi on varmaan joku ihme, en mä tiedä mikä huone toi on. Noniin, kahoin avaimen huone. Älä viittää, nyt tarvitaan taas kolmen avaimen huone. Mä en yhtään lopeta jäljellä, ja antaa mulle kunnon skämmi. We don't care. Hei, minä olen kahoin avaimen ovi. Ei, siellä tarvitaan kolme avainta. Voi vittu, mikä skämmi. Ja tätä avainta ei saa mitenkään. Mä en tiedä, mitä näitä pitäisi saada näitä jotain objekteja. Ei tähän tohon ylty niinku mitenkään. Vai oliko se niinku appilityt vai niinku mitä? Ja mikä tämä on? Mikä tää on? Nyt please, please. Ihme iilimadot vai mitä nää? Mä haluan ton iilimadon ensimmäisenä pois. Ui. Noi. Sitten täällä on vaan yksi tyyppi tää lisäksi. Toi heittää vaan luita, toi on ihan saakeli järjestelmä vastusta. Yes, mitä tää on? Two prayers for the lost. En mä tiedä mitä nää tekee, ehkä mä nyt otan ton sitten, mut mä en tiedä mitä nää tekee. Ja tuo on bossihuone yhdellä sydämellä. Tää peli on ihan bullshittia, tää on niinku ihan tuuripeliä. Mistä mä saan hiiliä? No, yhdellä sydämellä bossi, ei sinä mitään. Mega fatti, joku ihan superillä ihava tyyppi. Siis mä oon kuollut, ei mulla mitään hiiliä tähän. En mä tiedä mitä toi tekee, mega fatti. Ampuu paskaa varmaan. Oi saakeli, mikä jumpscare. Okei, pistetään vaan kaukana ja katsotaan, kun se hyppää, niin pistetään. Okei. Puoli sydämellä koko bossi läpittä. Oksentaa, okei. Aa, se näkee ylhäältä, mihin se oksentaa. Okei, varotaan oksennusta. Apua, tää on ihan sairaankin kuumattavaa, kun mulla on niin vähän HP:ta. Ollaan täällä, hyvä. Älä tee tuota iskua koko ajan, toi on ihan saakelastava isku väistää. Noin. Se ei oo iso HP:nä, mutta mulla on myös ite one-shotti. Ota happea ja oksena se. Näin. Jes, se kuoli! Hyvä! Nyt, tapetaan toi. Paska, pikku paska. Jes! Lil Choppy, mitä? Lil Choppy jotain. Defense speed upia lisää ja kaikkea mahdollista. Herra jumala, mikä... Okei, mä en tiedä mitä tää tekee, joten mä otan varmaan tämän, sitten tämän toisen. Ehkä mä pidän tämän, en mä tiedä mitä toi tekee. Mä en tiedä niinku, mitä nää puolikannasta asioista niinku on. Noni, yksi kommo, josta on joku finaala bossi tai joku tämmönen. Okei. Mihin me sitten mennään? Tää on kokonaisalue meillä. Mä voin ampua näitä elämät mitään seuraamuksia. Okei. What the hell? Mikä pointti? Noin, kuolkaa. Jotain lonkerota täällä. Okei. Siis tuokas vaikka mitä, mutta en mä voisi rotkoja yli hyppäämään. Mitä helvettiä, siis... Kirjoittakaa ihmeessä kommentissa, jos sä tiedätte, miten näitä rotkoille pystyy hyppimään, kun ei tässä mitään hyppynappeja tässä vitun pelissä. Ui saakeli, mikä tuomio on oksennus, se on. Ai, tekee kevään damage. Noin, se kuoli. Mikä toi on? Mä en tiedä. Mä en tiedä, mitä ne tekee. Ei teitä. Tää on liian pieni alue teille. Tää on hyvin pieni alue teille kyllä nyt. Osu siihen. Noi. Mä en sano tätä huonesta mitään. Mikä vitu huone tää on? Tää ei sano mitään. Mä en sano pommeja niinku viimeiseen kolmeen kammioon. Tää on ihan bullshit tätä peliä oikeesti. Tää on niinku RNG:tä ihan täysillä. Täyttää niinku tuuria, mistä sä saat mitäkin luuttia. Mun saakeli. Herran jumalat, ootte nopeita. Mitä ikinä oottekaan. Tää on niin paljon erilaisia vihollisia tässä pelissä. No, ne kuoli. Ei oo edelleenkään avaimia, ei voida mennä mennäkään tonne. Ei teitä, tässä saattaa kohtaa oman kohtaloksi ehkä. Joo, en tykkää tosiaankaan, mutta on toi sivulla oleva. Joo, nyt taitaa kyllä koitaa kohtaloksi tämä. Okei. Kokeillaan parhaan mukaan. Hyvä. Siitä. Jes, mä sain nää. Avain, okei. Mä en tiedä, onko siellä hirveästi hyötyä. Mä voisin mennä sinne kohen lukon oveen, eikö voikin mennä. Ehkä mä menen sitten backtrackkäämään. Mä oon vaan ihan hemmetin lovi, mutta... Eihän tässä pitäisi mitään vaaraa ollakaan. Toivon mukaan. Joo, mä haluan mennä sinne kohen lukon ovipaska juttuun. Joo.
Mikä? Ei mun tänne huoneeseen pitänyt! Tää on uusi huone! Ei mun tänne pitänyt! Oh no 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 no. Mä menin väärään suuntaan. Mä oon uudessa huoneessa nytte. No sehän meni hyvin. Se on kiva yksi HP sanoa täällä, kun ne saattaa ehkä vanshotetaan, mut en mä tiedä ketä nää. Joo, no. Oi saakeli, kun on lähellä. What? Eikö se on täältä, mistä mä tulin? Eikö ei oo? Täällä on vaan rahaa. Eikö me päästä takaisinpäin enää ollenkaan? Voiko tää peli olla niin julma? Vai tultis me täältä? Ei tultu täältä, okei. Me ei päästä takaisin enää. Mikä tää on? Onko se vihollinen? Se on kai mun tiimiläinen. Okei, se on joku kätyri. Jippikajei, huhuhuu. Siis mä en tiedä, että pelissä saa enemmän sydämiä jostain. Miks mulla on vaan 3 sydäntä? Mistä pelejä enää mulle enempää sydämiä? Mä en ymmärrä tää peliä kyllä nyt niinku yhtään. Ennen sitten yhtään. Sijas tommonen, no ei oo avainta, ei oo enää avainta. Okei. Okay. Oha, tää on tämmösiä, mihin pystyy pitää... Näitä pitää ampua vaan takaa. Oh no no no, älä kuole tällä tavalla. Mitä toi mun tyyppi tekee? Sitten mitään näihin. Joo, näitä pitää... Oi, mä saatan kuolla. Nyt saattaa kyllä käydä ikävästi tässä. No niin, se kuoli. Sydän sieltä, halleluja. Mitä te ootte? Mitä te oot? What? Aina näitä nuijapäitä. Siis mitä toi mun tyyppi tekee? Se vaan pyörii ympäri, sitten mitään hyödyllistä. Kuole. Hitto, tolle ei voi olla paljon HP:ta. Oi. No ihan hirveitä nää vastustajat. Täällä on torsovia jäljellä. Ampuks nää jotain vai niinku mitä nää teki? Aa, ne ampuu joo. Ahaa, ajastettu kohta. Onks mä tarpeeksi nopea, jos mä menen tosta? Mä veikkaan, että mä oon. On! Okei. Okay. Täällä on aiku palkinto sitä, kun tänään on vähän vaikeampi tulla tänne paikkaan. Mitä te teette? Kaikki kuoli! What? Ja täällä ei ollut yhtään mitään. Tota ei voi saada tuossa akeli sydäntä. Okei, okay, semmoista. No. Täällä on kivasti vihollisia on täällä huoneessa, jos täällä on pääkallon kuvakkeita. Joo, täällä on paljon paskaa. Hyvin paljon paskaa. Mitä nää on nää vastustajat? Mä en tiedä, ketä te ootte ja mitä te haluutte. Tää on varmaan mut elävältä. No ei vaan kuole ihan yhtäkkiä. Se on kultainen paska, mitä se tekee? Aha, aika paljon rahaa. Mä vaan tein tällä rahalla mitään, kun mä en löydä mitään paikkaa, mihin käyttää rahaa. Katsotaan, jos mä saataisin näistä liekeistä jotain, näistähän välillä tulee kai jotain näistä liekeistä. Mä en tiedä, mitä toi alakulmassa oleva juttu tekee, mitä me saatiin. Mä en tiedä, mitä ne asiat tekee, mitä mä unlockkaan. The gate! Okei, okay, eli Isaac vastaan portti. Mä oon kyllä ihan kuollut tää, kun mä en tiedä, mitä tän iskut on. Joo, mulla on yksi sydän, joo, mä oon hävin. Joo, mulla on puoli sydäntä. En mä tiedä, mitä sä teet! No. Oi, oltiin lähellä finaalia. Tämä tän jälkeen olisi tullut finaali tän gate-hirviön jälkeen. Mutta ei, siis... Mulla pitäisi olla joku 8 sydäntä tässä kohtaa peliä, mutta peli ei antanut mulle yhtäkään sydäntä mistään, joka on ihan käsittämätöntä. Ei saakeli. Siis mä en tiedä, että mä jotain väärin varmaan tein, koska ei tässä ollut mitään järkeä, että niitä sydämiä ei löytynyt. Ja muutenkaan mä niinku... Mä en löytänyt pommeja mistään, mä en löytänyt pommeja kohtia, mihin tarvitsisi pommeja käyttää ja en tiedä. Ehkä mä tein jotain väärin, voitte kertoa kommenteissa. Mä oon ikään tämän pelin veteraani, mä todellakaan tiedän tästä pelistä kaikkea. Mutta joo. Jos haluatte tällä pelille jatkoa, eli vähän niinku tämän randomisen ja jälkeen vielä video, niin jättäkää tälle videolle ihmeessä tykkäystä. Se osoittaa sen, että teitä kiinnostaa tämä peli, jos haluatte siis jatkoa. Ja tosiaan joo, jos pitää videosta, laittakaa tälle videolle tykkäystä, jatkaa mun kanava. Mä laitan molemmat otan silmasta ja me nähdään tulevissa videossa striimeissä ja siihen asti se on outro aika.